Moi, mä oon Essi ja tervetuloa seuraamaan mun työpäivää. Mä oon tuetun asumisen ohjaaja täällä Härmälän rannassa. Millaista työsi on? Joo, eli tuetun asumisen kotikäynneillä me sitten tehdään mitä asiakas ikinä tarviikaan. Eli hyvin arkisia toimintoja, käydään kaupassa, tehdään ruokaa, siivotaan, pyykätään, tämmöisiä arjen perustoimintoja. Joidenkin kanssa saatetaan käydä sitten vaan ulkona kävelyllä ja keskustella ja jakaa niitä sen hetkisiä elämän tärkeitä asioita, että mitä se milloinkin on sitten se asia, mihin asiakas haluaa apua. Että, suurin osa on tosi taitavia ja osaa tehdä itse, mutta sitten se, että kun siihen saa kaverin, niin se motivaatio tehdä on monesti parempi, että sen takia tehdään aika paljon sitten yhdessä juttuja. Siivossa vessa, niin mä imuroin ja sillä tavoin niin on hommat mukavampia tehdä. Perustyöpäivää on vaikea määritellä, että asiakkaat vaihtuu. Tai siis eri päivinä on eri asiakkaita ja jokaisella ne, kun eletään täyttä elämää, niin ne elämän tarpeet ja avun tarpeet vaihtelee sitten sen mukaan. Että mun työ on sitä, että mä tuen asiakkaita heidän arjessaan, ihan arjen perustoimintoja, että me tavataan jokaisen asiakkaan kanssa kerran tai kaksi viikossa yleensä. Miten päädyit alalle? Ensimmäinen muisto on ehkä, että päiväkodissa oli ystävänä semmoinen sokea poika. Hänen kanssaan olin paljon siinä ja sitten äiti oli yhden semmoisen pienen sijaisuuden kävi tekemässä päivä- ja työtoiminnassa ja sitten sen jälkeen totesi, että se voisi olla sun juttu, että mene teet harjoitteluun sinne. Ja sitten äidin kautta tuli se teet harjoittelupaikka ja olin tosiaan semmoisessa päivä- ja työtoiminnassa. Ja kyllä ensimmäisen kerran, kun sinne menin ekana päivänä pukuhuoneeseen ja aloin sitten kuuntelemaan sitä äänimaailmaa, mikä siellä on, ja mietin, että voi apua, että mihin mä oon tullut, että mitä tästä teet harjoittelusta tulee, että uskallanko mä täältä pukkarista tulla ees pois, mutta uskalsin ja oli siis ihan mahtavat viikot siinä teet harjoittelussa. Ja sitten siellä varmistui se, että haluan lähihoitajaksi lähteä ja vammaistyöhön erikoistua, että niin kun se vei kyllä niin kuin sydämen se pari viikkoa, mitä siellä teet harjoittelussa oli, ja sitten oli niin kuin selkeä suunta sen jälkeen. Millaista työskentely ihmisten kanssa on? Yhteisöllisyys tässä talossa ja muutenkin kaikessa yhteisissä toiminnoissa ja muussa niin vaikuttaa kyllä asiakkaisiinkin tosi positiivisesti, ja kaikki palaute, mitä yhteisestä toiminnasta, tämmöisistä yhteisöllisestä tekemisestä on saatu, niin on ollut tosi positiivista, että se on tosi tärkeää heille saada niitä semmoisia osallisuuden kokemuksia, niitä sosiaalisia kohtaamisia ja sitä kanssakäymistä naapureiden kanssa ja saada se kokemus, että kuuluu yhteisöön, että mä kuulun tähän taloon, näihin naapureihin ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin ja että saa olla yhdessä tekemässä ja niin kuin kuulua siihen porukkaan tasavertaisena, ja se tukee kyllä sitä hyvinvointia tosi paljon ja tarjoaa niitä onnistumisen kokemuksia ja hyvää mieltä siitä. Mikä on tärkeää työssäsi? Se, kuinka mä niinku oon asiakkaiden seurassa, se mitä mä sanon, kuinka mä heidät kohtaan, miten me ollaan vuorovaikutuksessa, niin se on iso osa sitä mun työtä. Et ei vaan se, että mennään sinne kauppaan, vaan että me kohtaan heidät ja ollaan vuorovaikutuksessa se kotikäynnin aika ja he saa siinä mun ajan ja huomion. Ja se on sitä niin kuin yhdessä tekemistä ja olemista, joka tukee, tai mä koen, että se tukee sitä hyvinvointia niin kuin tosi kokonaisvaltaisesti. Että sen lisäksi ne perustarpeet, ruoka ja siisteys ja hygienia tulee hoidetuksi, niin se semmoinen niin kuin kohdatuksi tulemisen kokemus ja se vuorovaikutus on tosi isossa osassa. Yrittänyt olla vähän jossain muualla töissä ja opiskella vähän muuta, mutta sitten mä aina palaan kehitysvammaisten pariin, että jotenkin se heidän aitous ja ehkä sitten mä koen, että se on merkityksellistä se työ, mitä mä teen, että mä saan olla
mukana parantamassa sitä heidän niin kuin yhdenvertaista asemaa täällä yhteiskunnassa, että tuoda niitä epäkohtia ehkä ilmi ja auttaa sitten niin kuin ihmisiä kohtaamaan kehitysvammaisia ja sitten myös kehitysvammaisia toimimaan täällä yhteiskunnassa. Mikä on parasta työssäsi? Niin vaikea valita mitään yhtä asiaa, että miksi tää on niin kuin mulle oikea ala. No ehkä parasta mun työssä on se, että mä koen, että sillä on merkitystä. Ja sillä on nimenomaan niin kuin ihmisten elämälle merkitystä. Niin se on ehkä se kaikista isoin juttu. Ja se, että eihän me tehdä mitään maagisia isoja asioita, vaan ne on tosi pieniä arkisia juttuja. Et käydään kaupassa tai käydään kahvilassa tai... Parasta ihmisten kanssa on, työskentelyssä on se, että kun jollakin on ehkä semmoinen etukäteisoletus, että no ei tästä tuu mitään ja en mä osaa ja vähän semmoinen negatiivinen asenne ja ehkä just semmoinen itseluottamuksen puute, että en mä pysty tähän, en mä osaa ja sit kun me päästään siihen tilanteeseen, että ei vitsi mä osasin, niin näissä tämmöisissä onnistumisten mukana eläminen ja oleminen ja se, että saa sitten yhdessä olla niin kuin tuulettelemassa niitä onnistumisia, niin se on kyllä niin kuin parasta. Kenelle ala sopii? Kaikki sosiaaliset ihmiset, jotka nauttii ihmisten parissa työskentelystä, niin tämä on kyllä hyvä ala työskennellä ja kehitysvammaisten parissa, niin mun mielestä parasta on se, että työtä saa tehdä sillä omalla persoonalla, että saa kohdata tosi erilaisia ihmisiä, jotka on aivan äärettömän aitoja. Se, mitä se työ ottaa ja se, mitä niin kuin itsestään asiakkaille ja työlle antaa, niin se tulee kyllä sitten tuplana takaisin niissä onnistumisen hetkissä ja ihan siellä arjessakin, että asiakkaat on kyllä ihan mahtavia. Saa olla oma itsensä ja he ovat kyllä omia itsejään myös ja se vuorovaikutus on silloin tosi antoisaa.